Joo. Tässä on vekstosta. Tässä otetaan pusikkoa. Joo. Tässä oli joku tänne oikealle ja sit se meni suoraan tosta. Tästä se meni suoraan. Joo. Toisin. Tossa oli asema ennen. Joo, kyllä. Jimmy veti tästä suoraan, vaan se ei mennyt ollenkaan tuossa sisällä. Ei vai? Ei se vaan veti tosta. Ja Jimmy. Rimman. Joo, se tuli kova vauhti. Ensin mä luulen, että se ajoi vahingossa, mutta se tuli kaikki suoraan. Joo. Sitten hän selitti mulle vähän, kun mä kysyin siitä, kun hän selitti vaan, kun mä oon niin vanha ja pyörä on niin vanha ja mä olen molemmat niin jäykkiä, niin piti mennä tosta suoraan. Joo. Noi vanhat herrat on näkokin väliin. Tulee hyvältä, se tulee pois ja se pitää kestää sen. Tepi hajoi ihan napakasti eilen. Tepi sanoi, että Suzuki toimi varmaan 20 vuoteen ensimmäisen kerralla, eikö koskaan toiminut näin hyvin. Joo, se sanoi, toimi tosi hyvin. Sitten nythän hän sitten taas alkoi mennä tutkijalta. Tässä on ensin kutsu meitä Iisalmiin, mutta sitten hän sanoi, että älkää tulko sittenkään, että mä olen ensi viikolla kotona ollenkaan. Se menee niiden kavereiden, mutta siinä menee yleensä viikko sitten sinne. No 2 vuotta sitten Tepi oli sanonut kotona, että hän on Imatralla viikon. Niin. Ja kato, se menee jotenkin sinne Kuusniemelle ja Kukaan ei ollut sit uskonut sitä siellä. Ja Tepihän oli viikon. Tepi soitti keskiviikkoiltana, se soitti, että tuo auttaa häntä, että hän on saaressa. Ja sitten kysyi, että missä päin. No ei hän tiedä yhtään. Ennen meni tästä suoraan. Joo, niin meni. Että ei hän tiedä yhtään. Mie aloin sitten kysyä sitä, että Oja-Lahti soitti edellisiltana sitten, että tuu saunomaan, että he on mökillä. Mie sit kysyi Tepiltä, että oot se yksinään siellä. No on hän yksinään. Täällä ei oo ketään. Ja kylmä on palempaa. Mie kysyin sitten, että oliko veneet, menittekö veneellä? No oli vene. No oliko muita? Oli muita. No eiks nyt oo muita? Nyt ei oo ketään. Mä ajattelin, nyt se on muutto Saimaan pohjassa ja se on jossain saaressa nyt. Tepi oli herännyt ilta 6 aikaa. Huomasi, että Pasi oli tiskaamassa, astiapesukone oli päällä ja yksi kaveri oli imuroimassa, niin Tepi ei niinku kuulu yhtään mitään, että missä muut on, ja se oli vasta herännyt. Me oli jo soittamassa Samille, että nyt tarvii lähteä pelastuspalvelu liikkeelle. Tästä oli 90 astetta tää jyrkkä mutka ja sitten lähti tää suoraan. Tepi lähti torstain Imatralta, meni Kouvolan kautta ja tuli olleeksi sit viikon. Tässä on nyt se hyppyris, mistä hypät tuon. The jump. Jump. Yes. Ja sitten alkaa kaartaa oikealle tästä. Tää tulee sitten ne lähtöpaikan. Tää aika tiukkaa loppujen lopuksi ton suoran jälkeen alkaa kaartaa oikealle. Joo, ja tääkin täysillä tulee. Joo.
tässä jossakin Ollilaisen. Ollilaisen Erkki. Vai? Ei kun toi Ollilaisen Vesa. Sitä en osaa kyllä sanoa. Joka tuossa on mun serkku. Joo. Se on myynyt sulle johonkin. Viantsi ja Nieto on kaatunut molemmat täällä. Tässä kaarteessa. Bianchi and Nieto, they have both crashed here. In this place. Who crashed? Bianchi. Nieto. Bianchi and Nieto. Bianchi liikkaa varmaan jalkaan vieläkin sen takia. Nieto kaivoi pyörää 72 täältä pusikosta, mutta voitti kuitenkin vielä. Nieto was there in the bushes Mm. in 72. But he took his bike again and he won. Tätä Tepi sanoi, että tää oli kaikkein pahin vetää seinää kohti. Tuon vanha elokuvateatteri seinää kohti. Tepi sanoi, että tää oli kaikkein paha paikka. Tepi said this was the worst to go against this wall. Mm. He was afraid to go because there was a wall in front. Mm. Näitä mitään jakajia ja ympyröitä ja merkkejä täällä ei nyt ihan näin paljon ollut siihen aikaan. Tää oli aavistuksen verran loivempi mitä tää nyt on. Tässähän kulmas Jarno veti silloin tuonne. Niin puhutaan. Tuonne varmaan. This was the place where Jan was in the garden. Here. Sitten asfalttiin hommaa. Ja siinä oli yksi toinen kaveri, joka veti sen kanssa. Ja sieltä laitetaan lähtöä. Joo, leikittiin. Tässä on nyt vanha lähtöpaikka. Ja ratavarikko. Ja tosta löytyy nyt näitä tauluja yksi mitä on ympäri rataa. This is the old starting place. Yes. Done. Here. In this place. Se on tosi nastaa, että nämä on tullut tehtyä. Näitä nyt pistettävä olla yksi, Joo, Tom kyllä. Herrannessa Joo, kyllä, yksi, mä varikon näin sen. vallilla ja lähtöpaikalla. Ja Kyllä. No mä huomasin sen ihan vahingossa kans tuosta pistettävää. kestomerkinnällä on nyt maalattu noin lähtöviivat, mutta kuluu ainakin näköjään pois, ei sillä Joo. voi mitään. Joo.